Nalle ystävineen oli lähdössä merelle mukavalla marilaivalla. Nyt lähdemme taas seikkailemaan, äiti. Palaan kotiin synttäreilleni. Hyvä juttu, pikku Nalle. Voisitko samalla tuoda vähän tarvikkeita, että voisin tehdä paljon pannukakkuja? Tarvitsen jauhoja ja maitoa ja munia ja hilloa. Hei vaan ja hyvää matkaa, sanoi äiti. Palaamme pian, Nalle sanoi. Ja muistamme kyllä kaikki tarvikkeet. Mennäänkö suoraan, oikealle vai vasemmalle? Sinä päätät ja ohjaat nuolinäppäimillä. Tämähän on melkein kuin Piskajan lahdella, sanoi Kalle. Se on varmaan joku tervetuliaistanssi. Tervetuloa Rumpapolkka saarelle. Nimeni on Sisko Sikasiisti. Olemme juuri keittäneet rumpahilloa. Tulkaa mukaan padan viereen tanssimaan rumpahillotanssia. Nyt pistetään meritossuihin vauhtia. Tässä pitää tanssia oikealle ja vasemmalle, niin ettei Kalle törmää possutyttöihin. Käytä nuolinäppäimiä, myös ylös- ja alasnäppäimiä. Painappa kahta nuolta samaan aikaan, niin tulee tosi hieno tanssi. Mutta jos tyttöihin törmää liikaa, ei saa hilloa kotiin viemisiksi. Hienosti tanssittu. Varmasti saat rumpahilloa äidin pannukakuille. Olipas se ihana tanssi. Tanssitaanko vielä vähän? Vai joko teidän pitää mennä? Olitpas sinä vähän kömpelö, Kalle. Siitä eivät tytöt kyllä anna hilloa, mutta voithan yrittää uudelleen. Olipas se ihana tanssi. Tanssitaanko vielä vähän, vai joko teidän pitää mennä? Meidän pitää valitettavasti mennä. Mutta tule synttäreilleni, sisko. Ne pidetään meillä kotona, Nalle sanoi. Ei tarvitse kuin ottaa kurssiksi länsikoillinen ja pitää tyyrpuurissa. Näkemiin, sanoi sisko Sikasiisti.
Palaa pian takaisin tanssimaan kanssani, Kalle. Olet niin ihana. Päivää, pikku Elmeri, Nalle sanoi. Teettekö jauhoja myllyssä? Päivää, Nalle. Ei, se on ihan liian vaikeaa. Me käytetään sitä helikopterilentoihin. Voitte kyllä tehdä itsellenne jauhoja, jos keksitte, miten se tapahtuu. Voitko auttaa Nallea ja kumppaneita jauhamaan jauhoja? Kallen pitää kaataa jyvät suppiloon. Sitten Pingon pitää muistaa sulkea täysinäinen säkki. Sitten Nallen pitää kääntää kahvaa ja niin säkki menee eteenpäin ja Pingo asettaa uuden säkin paikoilleen. Ja Pingon pitää taas päästää jauhot valumaan. Kalle nukahtaa ja sinun pitää klikata niitä paikkoja, joista tulee savua, jotta Nalle voi heittää vettä päälle ja myllärinä olo ei ole helppoa. Oho, oletpa taitava mylläri. Nyt saadaan jauhoja kotiin viemiseksi. Myllärinä olo on tosi rankkaa, Elmeri sanoi. Olen mieluummin vain klumppedumppena. Nyt tulee taas lisää tuulta. Yritättekö uudestaan? Ei kiitos, Elmeri. Meidän pitää lähteä merille. Hei vaan! Me tullaan pian uudestaan, Nalle sanoi. Muista, että kohta on minun synttärit. Mikä hernerokka sumu ja jäätä väylällä. Pitää varmaan mennä valoa kohti, jotta päästään takaisin avomerelle, sanoi Pingo. Yritän löytää perille nuolinäppäimillä. Kiitos avusta, herra majakan vartija, Nalle sanoi. Onpa hurjat etuhampaat. Niihin mahtuu kyllä pannukakku poikineen. Jep, mä saan niihin 17 kumpaankin. Kutsun mua vain Yrjö Öljyvuoreksi. Niin mua yleensä kutsutaan, kun se on mun nimi. Selvä juttu, herra Yrjö.
tule sitten synttäreilleni. Asun Pohjanmeren ja Etelämeren kulmassa. Ja siitä sitten Tyrpuuriin. Voi kuinka ihanaa, kun olette taas kotona. Nyt saatte kaikki pannukakkuja, Nalle äiti sanoi. Syökää nyt, sanoi Nalle äiti. Eläköön Rasmus Nalle, kaikki hurrasivat. Ja sitten he saivat pannukakkuja. Voi että he söivät. He söivät niin kauan kuin pannukakkuja riitti. Ja sitten he lähtivät omiin koteihinsa vatsaansa taputtelemaan. Näkemiin ja kiitos tästä päivästä, sanoivat kaikki. Oli ihanat juhlat. Eikö lähdettäisi taas merille marilaivalla? Sitten pidettäisiin taas juhlat, kun tulemme kotiin. Hei sitten ja hyvää matkaa, sanoi äiti. Me palaamme pian, Nalle sanoi. Ja eiköhän me löydetä vielä lisää pannukakkutarvikkeita. Tervepä terve pikkunalle. Onpa mukava nähdä taas, sanoi Vertti Vuohi. Päivää Vertti. Ei sinulla sattumalta olisi maitoa. Tarvitsemme nimittäin sitä pannukakkuihin. Juu, Triina ja muut lehmät valmistavat herkullista maitoa. Mutta kun ne nykyään vain iskevät korttia. Eivätkä ne anna maitoa ennen kuin ne päihittää maitohammas pelissä. Näin pelataan maitohammasta. Laitetaan vuorotellen yksi kortti pois, kunnes on vain yksi kortti jäljellä. Se, kenellä on pienin kortti kädessä, voittaa. Kun vastustaja on laittanut yhden kortin pöydälle, päälle pitää pistää isompi kortti. Jollei ole isompaa korttia, pitää laittaa pienin kortti pois. Muista, että pienin kortti kannattaa jättää viimeiseksi. Klikkaa pelleä, jos haluat kuulla säännöt uudestaan. Nyt sitten aloitetaan. Jaa, me taidettiin hävitä, koska meillä on isoin kortti. Ja saamme sitten yhtä monta pistettä kuin viimeisessä kortissamme oli, mutta pelissähän kuuluisi saada mahdollisimman vähän pisteitä. Se, jolla on ensimmäisenä 20 pistettä, häviää. Tosi hienosti. Nyt lehmät hävisivät niin monta pistettä kuin heidän viimeisimmässä kortissa oli. Kun on hävinnyt yhteensä 20 pistettä, on hävinnyt koko peli. Siksi pelin nimi on Maitohammas. Niitähän on jokaisella vain 20. Kun lehmät voittaa, ne eivät anna meille maitoa. Se on aina niin mukavaa, Nalle. Kun tulet ystäviesi kanssa käymään, Vertti sanoi. Jatkatteko matkaa nyt, tai iskettekö erän korttia vielä?